Morjens vaan kaikille. Musta ei ole kuulunutkaan pitkään aikaa mitään. Pahoittelut siitä. Mulla oli tässä ennen semmonen some vastaava ja meidän yhteistyö päättyi semmoiseen aika vakavaan luottamuspulaan ja hän etsi uusia haasteita ja otti noin mukaansa noin jo tehdyt duunit. Niin, tässä on nyt ollut tämmöistä hiljaiseloa, mä oon pyöritellyt peukaloita, että mitäs nyt sitten. Mut onneksi mä löysin Markuksen, mikä on tuossa kameran takana. Markus on kaunis ja älykäs ja hänellä on tuuhea parta. Hän voi niinku tilapäisesti olla mun semmoinen kaksoisolento vaikka, jos tarvitaan. Ja tästä se lähtee meidän eka video. Hei, tähän väliin muistutus. Tilaa kanava, paina sitä tilausnappia nyt heti. Me tuotetaan tänne kivaa sisältöä ja välillä yritetään puhua vähän asiaakin. Mä oon katsottu sitä kanavaa, että mikä on sellaista, mikä teitä kiinnostaa, ja ainakin Kentsu kiinnosti ihan sikana. Se oli saanut paljon tykkäyksiä Kentsu, ja mä olin vähän Kentsulle jopa mustasukkainen, että eikö mä nyt vittu ottaa kanavan Stara kuitenkin, eikä Kentsu. Mut hei, pakko tarjoa teille sitä, mistä tykkäätte. Ja mä oon varannut ton Katajanokan putkan, ja roudaan Kentsun sinne, juttelee noista konnahommista. On ihan oikeus ja kohtuus, että Kentsu joutuu vähän niin kuin lusimaan mun kanssa, koska se on laittanut meitä niin helvetisti linnaa. Me tuollain maaottelu hengessä vähän spekuloidaan Ruotsin ja Suomen tätä konnamaailmaa, tätä tilannetta, mitä tapahtuu. Mutta tästä lähtee hei mun ja Markuksen ensimmäinen tupe-video. Tästä on hyvä aloittaa, koska tässä kyseisellä mestalla silloin loppu mun konnahommat. Tässä mut pidätettiin ja mä olin ihan hirveessä darrassa. Ajokuntokin oli vähän arveluttava ja mä ajattelin, että mä tuun tästä hakemaan vähän limonaadia, että mä pääsisin elämään syrjään kiinni. Ja kun mä tulin takas tänne autoon, niin poliisi piiritti mut tässä kyseisellä paikalla. Karhuryhmä tuli ottaa mut kiinni. Mä nousin tästä autosta ja ekat poliisit oli tosi jännittynyt. Mä näin, että ne oli niinku, silleen ihan semmonen DEFCON 4-tila päällä. Ja mä sit sanoin, että hei, ottakaa ihan iisisti, että ei tässä ole mitään hämminkiä. En mä vastustele mitään pidätystä. Mulla oli semmoset harmaat pieruverkkarit jalassa. Ei kalsareet ollenkaan, reinot jalassa. Eikä sukkiikaan ollenkaan. Semmonen ihan räjähtäneen näköinen spurgu, mikä tulee ostaa ensimmäistä aamusiideriä, että pääsis vähän elämäsyrjää kiinni. Ne tutki tietenkin mun taskut, ettei mulla olisi mitään aseita. Ja mun housut oli sillä tavalla verkkarit puolitangossa, että persen näkyy. Sehän on nuorisolla aika tyylikästä, mutta näin setämiehelle se on vähän roisin näköistä, kun tässä kaupaa edes oltiin. Mutta semmosis kuosis mä olin tässä. Niitä tuli täältä joka puolella. Tää muistutti semmoista sotatannerta. Oli konepistoilein ja kilvin ja kypärin varustettu orkesteri. Ehkä 50 poliisia. Siitä mut napattiin sit kyytiin. Kyllä täytyy sanoa, että ne oli tosi taitavia ne poliisit. Et kun sä mietit, että tällaisella alueella niitä autoja oli joku 15. Ja siis poliiseita muutama 10. Miten ne on pystynyt olemaan täällä niinku jemmassa ja tulee tuohon yhtäkkiä, että ne on niinku muutamassa sekunnissa ne kaikki autot tässä. Niitä on ollut pakko olla jossain jemmassa odottaa tätä hommaa, niin täytyy sanoa, että oli kyllä ammattimiehiä. Mä oon asunut täällä seudulla hei parikymmentä vuotta, mä oon aika tunnettu täällä ja tossa kaupassakin mä oon käynyt pojan kanssa ostoksilla. Otolla oli silloin semmoset kultakutrit, se oli sympaattisen näköinen pikku vauva ja sitten Oton isukki olikin tossa yhtäkkiä kädet levällään pidätettynä ja hirveä hulabalo menossa. Mä asun tässä aika lähellä, mihin mut sit vietiin. Mä voisin näyttää ne mestat, niin käydään tsiigaan millaista siinä oli. Kaupalta tultiin sitten tänne. Mä asuin tossa talossa ja poliisi Maija parkkeeras tohon parkkihallin oven viereen, missä mä kökötin sitten. Mun tosissaan äiti asuu tässä kadun toisella puolella tuossa talossa. Hän pystyi sieltä parvekkeelta sitten katsoa, että siellä se äidin pikku kiharapää nyt istuu sitten siellä Maijassa. Tää on tossa rantalinjassa ensimmäiset talot. Niin
ne on aika kalliita tai ne maksaa suunnilleen reilu 100 tonnia enemmän kuin tästä heti seuraavat talot, niin sit sen takia siinä asui sit vähän fiinimpää porukkaa. Siinä arkkitehtinaapuri ihmetteli, että mitä se naapuri tekee siellä autossa, ja lakimiesnaapuri käveli ohi ja peitti lapsensa silmiin, kun käveli autolle. Ja siellä mä sit kökötin, että voi vitu vittu. Mutta kun se elämä on ollut sellaista, että niitä helvetin huumehommia touhus niin paljon, että herra A:lle meni toi nyt ja herra B:lle toi nyt ja herra C ei ole maksanut edellistä erää, niin sä et nyt saakkaan, mutta pannaas herra D:lle sitä kamaa, niin et sä tiedä, mistä jutusta sä oot kiinni. Pää vaan surraa ihan raivona, että mikä homma se nyt on, mistä sä oot kiinni. Ne rupee sit hahmottuu vasta siellä kuulusteluissa, mistä sä oot kiinni. Sit sä salat niinku niistä kysymyksistä ja muista tietää, että mikä homma se on. Mutta kotietsintää saa mennä seuraamaan, sit kun poliisi oli ensin tehnyt vähän semmoista valmistelua, mitä siellä on, ja sit mut vietiin tonne sisään, ja mä sain siinä, et sä saa niinku poliisin kanssa penkoon niitä tavaroit, mut sä saat seuraa, mitä siellä tapahtuu, ja mä istuin sit keittiön pöydällä ja poliisi penkoi niitä tavaroit. Mä toki sanoin heti, että tossa on mun hormonit ja tossa on mun ysimillinen, ettei tarvi mitään rupea listoa irrottaa ja pöydän jalkoa irrottaa, että ne löytyi siitä heti ne laittomuudet. Mutta ei aikaakaan, kun poliisi löysi semmoisen ison jauhosäkin sieltä keittiöstä, ja poliisi sanoikin, hei kattokaa kun jackpotti. Ja mä olin aluksi, että ei vittu, onko sinne unohtunut jotain, kun mä olin siihen aikaan hei niin usvassa, että semmonenkin olisi voinut olla mahdollista. Mut sit mä huomasin on mun onneksi, että ei oo mikään jackpotti, se oli semmonen männyn siitepölypussi, mikä näyttää kyllä ihan joltain piriltä tai joltain vastaavalta, mut se on semmoista tahnaa, mikä nostaa sun luontaista testosteronin tuotantoa, ja sen takia mä oon sen joskus hommannut, että mä rupeen lusikoimaan sitä naamaa, että musta tulisi hirveen vahva. Mut mun kaveri kokeili sitä ja sai siitä semmosen niin pahan allergisen reaktion, että se meinas delaa siihen möniään. Se oli letkuissa teholla muutaman päivän ja selvisi kyllä hengissä siitä, mut mä koin sen pussin niin arveluttavana, että se jäi sinne keittiön perukoille sitten joskus aikaa. Mut semmonen se tilanne oli siellä. Siitä sitten lähdettiin GP:lle tutkii sitä paikkaa, että löytyisikö sieltä mitään, mutta mä sitten sanoin, että ei mun tarvii siihen enää osallistua, viekää mut putkaa vaan. Ja GP:ltä sitten löytyi jääkaapillinen nuuskaa, kun mulla oli monen näköistä laitonta bisnestä siinä menossa, mutta poliisi oli aika reilu, se palautti mun hormonit ja ne nuuskatkin, se sanoi, että ei, me oltiin näiden huumeiden perässä, niin pidä sä sun horskut. Tosin kun siitä sit 5 vuotta joskus lusi, niin ne oli melko vanhentuneita ne tavarat, että ne saisit heittää kyllä roskiin, mutta siinä mielessä täytyy sanoa, että poliisit oli reiluja. Mun olisi kyllä pitänyt tietää, että kytät on perässä. Se on aina semmoinen huono merkki, jos sulla on seuranta päällä, ja varsinkin jos sä sen huomaat, niin kyllä silloin pidätys on tulossa ihan lähiaikoina. Mä olin ollut vähän aikaisemmin paarikärpäisen sportsarina, ja mun itse asiassa duunifrendit sanoi, että onkohan sulla immu häntä perässä. Sitten mä olin, että ei mun mielestä, ei mua kukaan seuraa. Ja ne näytti siitä sitten yhtä kundia, että hei toi on istunut tossa nyt pitkä aikaa, ja mun mielestä se on juonut pelkkää kokista. Ja se oli vähän oudossa mestassa se kundi istumassa, koska paarikärpäisen takana oli tanssilattia ja kaikki semmoinen action, ja yksinäinen jätkä istuu vaan semmoisessa lossissa ja kyttää narikkaa ja juo kokista. Se on niinku oudon näköistä. Mä menin sit kysyä baarimikolta, että hei, älä kato tonne, mutta sano mulle, että mitä toi on tilannut koko iltana. Ja baarimikko vastasi mulle, että toi kundi on ostanut 3 Coca-Colaa. Se ei ole vaan niinku ihan normaalia, että yökerhoa tullaan yksinäiseen pöytään juomaan limonaadia. Mutta ei niitä tajunnut silloin, mutta kaikkia semmoisia merkkejä oli kyllä ilmassa, mitä sitten tajusi ehkä vähän jälkeenpäin vasta.
Mulla oli aika lepposa fiilis siinä aluksi vielä. Eihän mun kämpästä ollut löytynyt kuin muutama kapula hormoneita ja yksi onneton 9-millinen. Tai taisi olla kaksi. Mä ajattelin, että tää on ihan easy juttu. Poliisi oli käynyt siinä aikaisemmin. Maija sanoi, että kyse on amfetamiinista. Mä ajattelin, että jos tää kerhotilat on löytynyt joku pieni nyssäkään amfetamiini, mistä nyt sit koko porukkaa kiusataan. Ja mulla oli aika semmoinen ylimielinen olo. Mut sit mut vietiin Pasilaan ja sit poliisi tuli sanoa, että tää on niin vakava juttu, että sä tarvit lakimiehen. Ja että kyse on 10 kilosta amfetamiinia. Ja silloin mä olin vasta, tää? Mitä helvettiä? Ja tajusin, että nyt on niinku vakava paikka. Ja sit ruvettiin sitä jumppaamaan sitä lakimiestä siihen. Mulla oli semmoinen luotto lakimies, mikä oli ruvennut hoitaa mun itse asiassa mun vihamiehen asioita. Ja sen takia mulla oli semmoinen, että mä en haluaisi sitä lakimiestä. No poliisihan näissä aina todella innokas ja esittelee, että heillä olisi tällainen lakimies, mikä voisi hoitaa nämä. Ja mä olin, että joo, kiitti, ei, kyllä mä yritän pärjää omin neuvoin. Ja sitten pienen jumpan jälkeen sellainen löytyikin ja oli ensimmäiset kuulustelut. Ja siinä sitten selvisi, että kyse on 10 kilosta amfetamiinia ja poliisi on löytänyt sen. Ja mua niin kuin epäillään, että mä liityn tähän juttuun. Mutta mulla oli siinäkin vaiheessa vielä aika semmoinen varma olo, koska mä ajattelin, että mä pääsen livahtaa tästä vielä kuiville, koska mä en liittynyt siihen juttuun, mutta toisin kävi. Mutta se on sitten ihan oma tarinansa. 3 päivää on semmoista aika hektistä aikaa, milloin on vangitsemisoikeudenkäynti. Mut vain vangittiin ensin sillä lievemmällä perusteella se, mä en nyt muista sitä sanamuotoa, on todennäköisin syyn epäilty tai sitten on syytä epäillä. Mä olin ilmeisesti tämä syytä epäillä muoto ja sillä mut vangittiin. Sitten tulikin KRP hakemaan mut Pasilasta ja lähdettiin Kylmäkosken vankilaan. Ja silloin meikäläiselläkin rupesi vähän jo se puntti tutisee, että mitenköhän tässä käy. Me ollaan täällä Loistossa ja mä kulutin varsinkin konna aikana tämän ravintolan palveluita todella paljon. Tämä mesta on mainittu kirjassakin. Tämä on pikkasen muuttunut, silloin tässä oli sellaiset loosit toisinpäin, mutta mä kutsuin tätä dealer loungeiksi, kun mä operoin tästä niitä mun huumekauppoja. Syy siihen oli, että tässä on tämä vaaka ja yleisö puhelin, niin sen takia se tuntui musta semmoiselta dealer loungeilta. Tässä oli hyvä operoida. Kaikkea aikansa. Hyvä, että se tapahtui. Tässä mut otettiin kiinni ja konnahommat loppu siihen kuin seinään. Sitten piti vielä tuomiot lusia. Kiva, että elämään on tullut jotain muuta. Harmi homma, että menetettiin monta videota. Ei voi toivottaa kuin onnea ja menestystä hänelle jatkossa. Eniten mua harmittaa se Q&A-video, koska te esititte tosi hyviä kysymyksiä ja mulla ei oikein muuta vaihtoehtoa kuin tehdä se sitten uudestaan. Laitetaan kohta video, mistä voitte esittää näitä kyssäreitä ja mä vastailen niihin sit parhaan taitoni mukaan. Mä voisin laittaa siihen porkkanaksi vaikka parhaan kyssärin esittäjä voittaa mun uusimman kirjan omistuskirjoituksella, saa jonkun porkkana siihen hommaan.